Tervetuloa Sipan jatkepalle. Tällä kertaa jatketaan Petrin Onen kanssa ja tarkoituksena olisi koittaa sitä käyntiin. Jotta tämä onnistuisi, pitää uudet Serryn halla-anturit kytkeä käyttöön. Niiden kytkentä on varsin helppoa, sillä ne tarvitsevat vain 3 johtoa. Yksi maihin, toinen plus 5V-jännitteeseen moottoriohjakselta ja 3 on signaalijohto moottoriohjakseen. Tässä olen jo nokka-akselin asentaanturit kytkenyt tarvittavat johdot käyttäen orkkisanturin liitintä, joten toinen pää vaan tökätään suoraan vakiojohtosarjaan paikalleen. Ja johteen päällä nykäsin tommosen metallisukan suojaamaan mekaaniselta kulutukselta ja häiriöiltä. Toinen Serryn anturihan ei suoraan mene M5X-koneeseen paikalleen, ja sitä varten meillä on tommonen Resist-nimimerkin PTCF-foorumilla myyvä adapteri. Sama adapteri käy sekä Nokan että Kampuran asentaanturille. Halla-anturin pitäisi olla noin 1,5 ja 1,5 etäisyydellä, mutta laitan nyt alkuunsa etäisyyden samaksi, mitä orkkisanturilla se on. Tässä on mitään oikein pahaa malli suoraan. En tiedä. Nyt mä kuulen veikkaan, että meillä on tuossa Nokaa-asentoanduri nytten. Matka oikein. Mitä se on? Se on ainakin sama mitä se oli alun perin. Ja ei muuta kuin paikalleen. No niin vittu, viimeisen päälle. Viimeisen päälle kuule upporeena teistettu. Viimeisen päälle, ei ku hyvä. Kampuran tunnistin on jo paikallaan, mutta sillekin piti vielä liitin lisätä. Silloin tämä teippi saatana jää tiukkaan, kun se ei tarvi jää. Silloin tämä teippi aina jää tiukkaan, kun se ei tarvi jää. Vai mitä? Noin, ja Nokan sekä Kampuran-anturit olisi paikallaan. Samaan aikaan Petri väsäsi pahvimallista omavalvisten huotinsäiliön, mutta sitä ei tullut oikein nauhoitettua, koska meillä oli kameran kanssa ongelmia. Jotta sammutan kamera ja ota kuva tämän päivämäärästä. Mitä vittua? Ei oo kyllä niinku, kato, tuossa vielä luki sillä, että nyt olet jos et tee tätä, niin olet menettänyt kaiken mitä tuolla kameralla. No, ongelmat selviskin sit kun hoksattiin missä oli vika. Eli aprillipilahan se oli. No, sitten olikin aika testata tuleeko antureita signaalia. Ja eihän siitä tullut. No, Kampuran tunnistimessa ei ollut muuta kuin unohdin liittimen irti, mutta Nokalta ei tullut mitään. Mutta sitten tuli mieleen, että oliko siellä edes se tunnistilevy paikallaan, kun KDF ei Nokan tietoa käytä, niin sen puuttumista ei olla huomattu aiemmin. Piti siis vilkaista vanhaa videota, että tuliko se laitettua paikalleen. Jotain pahalta näyttää. Extra honkia. No, ei se oo siellä. Nyt se pitäis etsiä jotain. No niin. Oi vittu. Onko se Ja ei muuta kuin venakoppa irti, että saa sen nokan tunnistelevyn laitettua paikalleen. Ohjaa alakuperäinen, missä on osat 1, 2, 3, 4, 5, 7 niveltä peräkkäin. Mikä? Tuo ohjaa kangas. Sehän saattaa olla meidän oma versio. Eihän näytä yhtä meidän omaa. Helehata! Se on hyvä. Joo, hyvä. Mitä täällä on tarkenee? Sitten meillä oli tuo muovikin jäänyt tuosta nokanpata pois. Huhhuh. Isköhän täällä sen paikan. Meni tämä peli heittämällä tuohon. Mikä? Tuo koppa. Joo. Uusi yritys. No niin, siellähän näkyy 58 pulssia kampuralta sekä 2 tyhjää, joka toiselle kierrokselle signaalin nokalta kuten pitää. Kerran. Ja full RPM sync näkyy olevan, eli kaikki ok. Nyt riittää. Sitten kanssa pitää kasata se modattu kaasuläppä, että saa konetta valmiiksi ekaa starttia varten. Piirissä? Joo joo. Häh? Meni. Poraakon ne yritin puolta, niin joo, hyvä. Tunni ekaa värkkää ja sitten ottaa videoista, kun saa viimein kasata. Niin. Pissaa. Niin. Ja ne on nyt sit. Eikä mikä tuo varmaan kuule on. Joo. Tää on semmonen, että jos tämä itse, joka pitää tätä kaasuläppää kiinni, jousi katkiaa, niin silloin tämä lipsahtaa ja se lyö sen kiinni tuon kaasuläpään. Se on niinku tämmönen varmistusjousi tällä, että jos tuo katkiaa. Sillä se on. Siinä tuo vipuvarsi kato pääsee silloin aukiamaan ja sitten vääntää tuo jousi tuon läpään kiinni sitten. Joo. Mä arvasin, että siinä on joku juju tuossa. On joku merkitys. No, ne ei yleensä pevari-insinöörit tee turhia osia. Noin. Ja olihan se melko patentti kasata. Onneksi oli toimiva vieressä, että sai katsottua mallia. No, sitten kanssa sen voi pistää paikalleen. Kuvassa näkyy nyt se Petrin tekemä huotin säiliökin. Ei ollutkaan ei. Kato tämä pensakumpuliidi samaa tässä ja tässä. Tuo kyllä. Käsi. Tästä pinnakilla johot suoraan tähän näin. Niin mä liidin. Kato liidin nyt tässä näin erikseen. Niin, että se ei ole kiintiästi siinä. Sitten testataan, että puolet pelaa uudella moottoriohjauksella. Napsuuko se jopa? Pitäisi olla ensimmäinen. Joo, mutta se ei oikein oo. Käännän tohon. Joo, kyllä se. Tulee. No, katsotaan niitä tehdään. Eikö kakkonen oli nyt? Joo. Kolmonen. Joo. Nelonen. Joo. Vitonen. Joo. Kolmonen. Yes. Kyllähän valuu mies ja katsotaan lyökö mistään läpi. Täh? No niin. Ei saatana minkälainen surina. Kiikaa kipinä. Näkyy yhdessä vain. Ei näkään väärään suuntaan niin. Vai mitä? Miten väärään suuntaan? Ei näkään mistään väärästä paikkaa. Pistäpä sormi tuo. Tulee aika iso kipinä. Joo. Kolme. Ja kyllähän ne pelasi. Saman mallin testattiin myös suuttimet, mutta käyttäen jotain perussolenoidia. Mutta siitä ei tullut otettua videota. Sitten kalibroitiin TPS sekä lämpötilaanturit. Katsottiin, että tyhjäkätiventtiili pelaa. Käskänä johon vai? Käsi täältä. Sitten nyt tässä on aikalla kiinni. Joo. Sitten sitten avataan sitä. Vähän aukasi. Vähän enemmän. Täytyy olla kokonaan auki. Nyt on jo kokonaan. En mä näe. Mä oikeastaan tii. Mistäpä mä osaan sanoa miten se on kokonaan auki. Liikkuu. No käännäpä kokonaan auki, koska se kääntynyt lisää. Mä katon vielä. Itekin. No, kyllä nää tästä pelaa kokonaan auki. Ja sehän pelasi. Ei muuta kuin koittaa lähteekö se käymään. Helvetin ääni siitä ainakin lähtee. Se potkii vastaan, eli ei oo joku oikein. Otetaan ajoituslamppu. Ota suutimen johot irti ajoituslamppu käyttöön. Kiertäkännet mutkalla. Häh? Kiertävän nyt mutkalla jo. Ei se tuolla. No mä suuttimen johot, vaan herran jumala, että nämä on kiva ottaa irti. Hetkinen, saan mä niitä villan pois. Elä ota. Tässä on niitä... Tuo... Musta puolet pitäis pelata, jos mä otan tuon relleen pois. Ja joo, eihän sitä saatu käyntiin. Meikä oli mokannut tuo megaruutan kasaamisen kanssa sen verran, että kattoo mukaan siellä, että siellä olisi niin tunnelistudiossa pystyy määräämään sytkäjärjestyksen, missä järjestyksessä noita outputtia käytiin, mutta ehei, sehän vaan johonkin fueltrimmeihin vaikuttaisi, että se oikeasti se sytkäjärjestys pitää ihan vaan piuhalla pistää sillä, että A-lähtö on ensimmäinen pytty mikä syttyy, B-lähtö on toinen pytty mikä syttyy ja muuta, ja nyt ne menee ihan vaan mulla numeron järjestyksessä, niin sen tekee se pikkusen hörähti ja sitten taas potki vastaan, niin se vaan nyt väärässä järjestyksessä sytyttelee noita pyttyjä ja ruutaa pensaa sinne, että joo, semmonen homma. Mutta joo, tämä on tosiaan nyt sillä mallilla, että meillä kaikki anturitiedot pelaa siellä, niissä ei ole mitään ongelmaa, tyhkäintiventtiili säätyy, kaikki suuttumet pelaa, kaikki puolet pelaa, mitähän siinä on, menee megasapisi tai synkkaaksi ja kaikkia muuta. Että siinä mielessä tämä kone alkaisi aika lailla valmis käyttöön. Täällä ainoastaan meillä puuttuu, niin meiltä puuttuu vaan oikein mittainen kaasuvairi täältä näin, että niin kuin huomaatte, niin tämä vairi täällä näin, niin tämä on liian lyhyt, ei hoksattu sitä ostaa oikeanlaista, niin oikein mittainen kaasuvairi puuttuu sieltä ja sittenhän tämä tosiaan olisi ajokunnossa, mutta sitten pitää vielä tänne kaikki nämä johot vielä siisteenä, että vaan sillä, että saatiin testattua, että kaikki pelaa ja kuoret laittaa tuohon päälle, että siinä on vielä semmoista siistimistä on. Ja sitten vielä tämä huohtimen letku on vähän lyhyt ja turha järiä, niin se pitää vaihtaa erilaiseen, ja tyhjäkätiventtiilinkin tämä letku vähän tuli liian lyhyeksi, että sinne pitää letkiä sitä pientä fiksailua, mutta ei tässä koneessa varmaan oikeastaan kuin puolen päivän homma, että mun pitää vaan se megaruutasta ne johtojärjestys vaihtaa tuolla Oulussa. Sitten toki sisältä pitää vähän semmosia johtohommia, kaikkia heinoksia mitä tuo mega käyttää, niin pitää kytkiä johot, että koska ne varmaan päivähomma sahat nämä valmiin. Sitten toki meillä on vielä tuo taka-aksi tuolla moraamatta, mutta siihen kyllä pitäisi aivan älyttömiä mennä, että semmoista tähän vielä pitäisi tehdä, että hyvällä mallilla sinänsä, että vielä lunta on noinkin paljon maassa, niin mitä nyt on, niin alkaa olla loppusuoralla tämä vehe. Mutta tämä on nyt tämä jakso lopetettava tähän, koska me ei tällä hetkellä päästä tätä eteenpäin ja alkaa taas aikakin loppumaan tällä hallilla kesken. Katsotaan, jos ensi jakso saataisiin tulille sitten.